tervetuloa paikalliskanavalle hyvät katsojat ja tervetuloa tänne Urheilutalo Phoenixiin, jossa hetken kuluttua on alkamassa varsinaista herkkua, eli miesten lentopalloa. Ottelussa Loimaan Hurrikaani kohtaa Hämeenlinnan TTV:n. Tuolla Hurrikaanihan pitää varsinaisesti kotipaikkansa tuolla Loimaalla, joten heilläkin on tällään niin sanottu vieraskenttä. Tuossa aikaisemmin juttelin kapteenien kanssa ja kumpikin veikkaa oman joukkueensa voittavan puhtaasti 3-0, jotenpa katsotaan miten tässä ottelussa käy. Tervetuloa seuraamme. Monelle loimaalaiselle vieressäni seisoo tuttu hahmo Jaakko Haltia. Jaakko, sä olet laittamassa kentällä noita pylväitä pystyyn, sä teet haastatteluja, sä oot oikein tämmöinen varsinainen touhupuuhamies Hurrikaanissa. Mikä sun virallinen rooli on? No, virallinen rooli kai lienee nyt sitten olen Hurrikaanin seuran puheenjohtaja. Ja seura on uusi, joka on nyt sitten viime kesänä perustettu ja lopullisesti sitten saatu kaikki tarpeelliset paperit kuntoon, että ihan tässä oikeastaan kuukausi sitten vastaan virallisesti seura on perustettu. Ja nyt jos saisin hiukan korjata tuota alkuspiikkiä, niin Hurrikaani ei todellakaan ole loimaalainen seura. Hurrikaani on nimenomaan Loimijoen Hurrikaani ja sana Loimijoki viittaa sitä aluetta, johon tämä seura tähtää ja joka on se vaikutusalue tavallaan kotikenttää koko Loimijoen seutu. No, sä kuitenkin mainitsit, että sä oot seuran puheenjohtaja, mikä on tämmöinen oikein hieno titteli, mutta sä oot oikein monessa muussakin mukana. Mitä kaikkea sun rooliisi kuuluu? No, ehkä tärkeimpänä tietysti rooliin kuuluu se asia, että tämän seuran taustojen tekeminen. Ja siinä meitä on nyt sitten Hurrikaanin hallituksessa 4 henkilöä tällä hetkellä, jotka siinä taustoja ovat tekemässä yhdessä. Että koko asiahan lähti siitä liikkeelle, että pari vuotta meillä oli farmisopimus täällä Koijärven kunnan kanssa ja sitten parin vuoden jälkeen päätimme, että täällä Forssassa oli Reima Hakala yksinään, joka teki työtä sitten paikallisen Koijärven kunnan ykkösjoukkueen eteen ja minä sitten ainoana Loimaalla. Ja jos ajattelen nyt tätä mennyttä kesää tässä, niin tämä on huomattavasti antoisampaa ollut ja sanotaan niin, että näitä työtehtäviä on pystytty hiukan jakamaan ja samalla sitten tämmöisen taustojen tekeminen on helpottunut, koska siinä on enemmän väkeä mukana. Elikkä Loimaallahan toimii edelleen Jankko, eikö totta? Loimaan Jankko toimii edelleen lentopalloseurana, joka nyt entistä enemmän keskittyy siihen vanhaan perinteiseen alueeseen, missä Jankko on ollut hyvä, eli nuorisolentopallossa, josta aikoinaan kovia palkintojakin Jankko on saanut. Se on edelleen ehkä tärkein yhteistyökumppani tällä hetkellä Koijärven kunnan ohella. Sitten koska pelaajapolitiikka Hurrikaanilla on nimenomaan se, että haluamme satsata tähän oman seudun junioreihin, heidän mahdollisuuksien parantamiseen, jotta heillä on mahdollisuus sitten löytää hyvä joukkue tästä omalta alueelta. Ihan tähän loppuun pikainen kysymys. Tämä voi olla hiukan aikaista kommentoida, mutta tässä nyt ollaan sitten käsikädessä menty vähän aikaa. Miltä tämä yhteistyö tuntuu? Yhteistyö on erittäin hedelmällistä. Että lähtökohta on tietysti se, että 2 vuotta meillä oli tämmöistä kihlajaisaikaa tässä. Meillä oli mahdollisuus tutustua ja olen siinä aikana tutustunut tässä Reima Hakalaan ja Jussi Mikkolaan täällä paikkakunnallisia, kuin myös paljon muitakin tästä Koijärven kunnossa toiminnassa olevia, joten tunnemme toisiamme ja tiedämme toistemme toimintakeinot ja näin ollen voi luottaa ihmisiin. Joskus sitten kun tulee vähän tiukempaa, niin tietää ihmisten luonteista, että ei se nyt niin tosissaan ole. Että jos tämmöiseen olisi suinpäin siirrytty tämmöiseen systeemiin, niin todennäköisesti tie olisi ollut jo loppu tähän mennessä. Mutta me toivotamme oikein hyvää jatkoa ja toivotaan, että nämä miehet pistää oikein kampoihin, etenkin tämän päivän ottelussa. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Mikko ja Jussi, sä olet enemmän ton kunnon toiminnassa mukana. Kommentoisitko, onko kunto edelleen voimissaan nyt, vaikka miehet ovat niin sanotusti Hurrikaanijoukkueessa? Kyllähän kunto voimissaan on. Juniorityö jatkuu ihan entiseen malliin, että siellä on tällä hetkellä, nyt ihan tarkkaa lukua tiedä, mutta sanotaan noin 10 verran juniorijoukkueita, voi olla hiukan enemmänkin. Ja sitten aikuispuolella niin siellä on 3 naisjoukkuetta, jotka pelaa sarjoissa ja 1 miesjoukkue pelaa kolmossarjassa. Mä tuossa juttelin Haltia Jaakon kanssa ja hän sanoi, että tämä on ollut aika hedelmällistä tämä teidän yhteistyö. Ja näin vasta kun sen kesällä tehtiin tuo sopimus, se on jo hyvin lähtenyt liikkeelle. Tosin teillä oli semmoinen 2 vuoden kihlajaisaika siinä kuulemma. Miten itse kommentoisit tätä yhteistyötä? No kyllä, minä näen sen oikeastaan 2
semmoisella merkittävällä tavalla niin kuin positiivisena juttuna. Yksi on tämä, että kun tähtäimenä on nämä aivan ylimmät sarjatasot, niin sitten tässä on 2 talousaluetta, Forssa, Loimaa, jotka pystytään yhdistämään ja luomaan sieltä niin tämä taloudellisen puolen resurssit. Toinen seikka on sitten 2 erittäin vahvaa juniorityötä tekevää seuraa, Kunto ja Janko, jotka niin kuin äsken tuossa sanoin, niin jatkaa ihan entiseen malliin omina seuroinaan, tekevät sitä juniorityötä. Niin sitten tämä junioripotentiaali sieltä sitten, mihin rakentaa sitten sitä huipputason lentopalloa. No kerropa katsojille, mikä on sinun roolisi tuolla Kunnossa? Minä valmennan A-poikia 11 kausi menossa nyt sen ikäluokan kanssa, kun 7-vuotiaina pojat aloittivat. Ja sitten Härmän Ilpopon kanssa yhdessä valmennetaan sitten miesjoukkoita, joka pelaa 3. sarjassa. Ja työnjako on se, että Ilpo on niin kuin pelivalmentaja ja minä sitten vedän 2 harjoitukset ja Ilpo 1. Ja, niin, sen verran sitten vielä, että nämä A-pojat muodostaa siinä tässä miesjoukkueessa sitten semmoisen eräänlaisen rungon, jossa on sitten näitä vanhempia kokeneempia sitten lisänä. No olet myöskin tunnettu puuhamiestä, touhut täällä näin edustusjoukkueen mukana. Mitäs kaikkea sulle tänne rooliin kuuluu? No en minä täällä ole johtokunnassa, tässä hallituksessa siinä olen mukana ja olen myös kunnonkin johtokunnassa, että sillä tavalla vaikutan taustalla. Sä oot vahvasti mukana lentopallossa. Mahtuuko harrastuksiin mikään muu urheilulaji? No valitettavasti ei. Täytyisi nyt ainakin tämä oman kunnon hoitaminen mahtua, mutta kun sekin on tupannut jäämään tässä hiukan niin kuin huonolle hoidolle, että siellä suunnalla vähän omatunto kyllä kaivelee. No sä teet ainakin loistavaa työtä ja toisaalta saadaan loistavia näitä miehiä vielä tähän joukkueeseen, joten oikein paljon kiitoksia siitä ja kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos. Jukka Koivula, olet joukkueessa kapteeni. Mitä kuuluu kapteenin rooliin? No kapteenin rooliin kuuluu ensiarvoisesti joukkueen hengen säilyttäminen. Mä nyt satun tällä kertaa olemaan porukan vanhin, niin ehkä myös nuorten poikien tavallaan maanpinnalla pitäminen sitten. Tällä kaudella siihen ei ollut mitään tarvetta vielä, mutta ehkä jossain vaiheessa. Täältä lattialta kun katselee, olet myös aika pitkä. Oletko joukkueesi pisin mies? En ole valitettavasti sitäkään. Se on tuo Alasen Jani on 203. Itse on 196. On puolimittainen. Mä tuossa sua seurasin äsken, sä kävelit sillä vähän pää alaspäin ja hartiot on tuo sisällä ja löntystelet, mutta varsinainen peto kentällä, kun päästään iskimiseen ja tuonne tiikereihin, onko tämä vastustajan hämäämistaktiikka? No ei ehkä osittain sitäkin ja peruslaiska luonne tietysti tekee sen, että kävely on semmoista mitä se on, mutta kyllä kentällä tehdään aika kovin töitä ja yleensä onnistuukin. No kerropa joukkueesi vahvuudet. Nuori, mutta kokenut joukkue ja materiaalia on paljon. Eli tavallaan penkiltä voidaan ottaa, jos jollain kaverilla mennään huonommin, niin varmasti löytyy sieltä apuja. Onko parantamisen varaa ja missä? Parantamisen varaa on varmasti kyllä. Sanotaan, kun verrataan liigatasoon, niin ollaan nyt pelattu Suomen Cupin-ottelu, palattiin Piivoolta vastaan, niin se oli mun mielestä semmoinen hyvä esimerkki siitä, että virheitä ei saisi tulla niin paljon, mitä tehdään nykyään. Muuten rupeaa kovuus riittämään kyllä. No ennen kuin me päästään takaisin kentälle, niin kerropa vielä, kuinka ottelu päättyy tänään. Se on 3-0 meille. Voi olla piukkuja hyviä eriä, toivotaan näin. Riippuen vastustajasta pikkasen. Selvä, ei mitään muuta kuin onnea peliin. Kiitoksia. Kiitos. Jukka Paakkola, olet Hämeenlinnan joukkueen kapteeni. Millainen joukkue tulee tänään Hurrikaania vastaan? Toivottavasti voiton tahtoinen ja yhtenäinen joukkue ja kovaa puolustava ja hyökkäävä joukkue. Ja teidän vahvuutenne? Siinähän tulikin äkkiä sanottuna, mutta meillä on pieni ryhmä, että kyllä se yhteishenki pitäisi olla yksi vahvuus ja on ainakin aikaisemmissa peleissä tänä vuonna ollut ja toivottavasti tänäänkin. Millainen on kapteenin rooli joukkueessasi? No, mulla nyt on vähän suurempikin rooli, kun olen samalla valmentajana, eli hoida harjoitukset, mutta otteluvalmentaja on sitten erikseen, mutta se aina vähän riippuu kapteenista ja joukkueesta, että toisella vähän suurempi ja toisella vähän pienempi. No sitten täysin maallikkona kysyä, että mitä tarkoittaa TTV Hämeenlinnan edessä? Team Tavast, volley. Miksi ette käytä tätä pelkästään vai sekoittuuko se tuon Hämeenlinnan takia sitten? Tulee liian vaikeita kysymyksiä jo, että muiden ihmisten asia päättää nimi sitten, että keskitytään pelaamiseen. No entäs sitten sellainen kysymys vielä, että Hurrikaanit tavallaan tulee myöskin vieraskentälle, eli he eivät ole tuolla kotona Hirvikoskella. Antaako se teille jonkun etulyöntiaseman? Kyllä kai siinä jonkunmoinen on, mutta kyllä ne kuitenkin
oma peli enemmän ratkaisee. Mutta mä kuvittelin, että sillä jotain hyötyä voisi olla. Ja veikkaatko ottelun loppulukemat? No, kai pitää veikata, että itse voittaa 3-0. Että ei siinä muita vaihtoehtoja ole. Selvä. Me lähdetään katsoa onnea peliin. Joo, kiitos. Kiitos. Ja tässä on nyt haasteltavana sitten Loimeen Hurrikaanin valmentaja Seppo Nieminen ja sitten TTV Hämeenlinnan valmentaja Antti Tuominen. Haluaisin kysyä hiukan alkutunnelmia tästä ottelusta. Ja TTV Hämeenlinna on myöskin uusi seura, joka on perustettu, tai oikeastaan annetaan Antti Tuomiselle puheenvuoro tästä. Hän kertoo hiukan seurastaan. Joo, Team Tavast Volley on Hämeenlinnan ja Hämeenlinnan lähikuntien ympärille perustettu uusi urheiluseura, johon on lähinnä juniorien kehittämisen takia kerätty juuri Hämeenlinnan ympäristöstä. Saadaan yhteistyötä tiivistettyä lähinnä ja saadaan enemmän ehkä harrastajia lajin pariin. Selvä, kiitos. Ja sitten toinen kysymys tähän peliin liittyen. Team Tavast Volley on aloittanut sarjan aika hyvin ja muistaakseni nyt toisena tällä hetkellä sarjassa ennen tätä ottelua. Ja onko nyt jotakin, onko tämä odotettua vai onko tämä tullut yllätyksenä? No ei tämä nyt niinkään yllätyksenä. Pelit on ollut tasasta vääntöä kaikki. Moni peli olisi voinut kääntyä kuinka vaan itse asiassa. Ainoa peli mikä hävittiin Korsossa, 2 ekaa erää oltiin aika unessa, mutta sitten kun lähdettiin peliin mukaan, pelattiin omalla tasolla. Peli oli tiukkaa vääntöä alusta, tai ei alusta siis vaan 2 viimeistä erää oli todella tiukkaa vääntöä. Että tänäänkin varmasti tulossa tasainen vääntö. Myös voittopelit on ollut tosiaan sarja Jumbo Lauritsalan kisa Lappeenrannasta. Vaikka voitettiin 3-0 kotona, niin oli todella tasokas joukkue myös. Selvä. Ja sitten kotijoukkueen Loimien ja Hurrikaanin valmentaja Seppo Nieminen. Hurrikaanilla ottelut ovat myöskin olleet erittäin tiukkoja, mutta ehkä kalkkiviivoilla sitten on hiukan kääntynyt toisinpäin kuin TTV:llä vai kuinka? Joo, kyllä pikkusen on ollut semmoista mollivoittosta peli siinä, mutta mitään ongelmia ei tällä hetkellä ole ja pari pientä poissaolo on, mutta se ei vaikuta mitenkään joukkueeseen. Tuntuu vain, että joukkue vahvistuu sitä myöten ja uskon, että lähdetään tänään haastamaan Hämeenlinna ihan tosissaan. Selvä. Ja siellähän on myöskin 3-2 otteluita ollut sitten ne molemmat hävityt ottelut ja samaten siellä Korso tuntuu ilmeisesti vaikealta paikalta, koska siellä Hurrikaani sitten ehkä kaikkein heikoin menestys on nyt sitten tällä kaudella tullut. Mutta erittäin hyvää onnea molemmille otteluun. Kiitoksia. Kiitos. Näin Jussi, hieman Hurrikaani kotijoukkueena oudossa tilanteessa. Hieman uusi pelihalli. Joo, uusi pelihalli, että muutama ottelu täällä on Hurrikaani jo pelannut, että varmaan siitä on tullut jo kokemusta tähän saliin, että en usko, että sali tässä varmaan kovin kauan ihmetystä aiheuttaa, että peli alkaa, niin kyllä se siitä lähtee menee sitten. Ja pikaisesti käymme tässä sarjataulukon läpi, eli otteluita vähän eri määrä pelattuna. Otteluita joukkueella 4-6 pelattuna. Mäntän Valon joukkue on tällä hetkellä sarja kärjessä 8 pisteellä. Ja tämän illan vastustaja Team Tavast Volley on sarjataulukossa toisena myöskin 8 pisteellä. 5 ottelua pelattuna, 4 voittoa ja häviöottelu Korson Vedolle. Kolmantena myöskin 8 pisteellä Valkeakosken Iskuveikot. Ja kotijoukkueen Loimien ja Hurrikaani on sarjataulukossa kolmanneksi viimeisenä 4 ottelulla. 1 voitto, 3 tappiota, 2 pistettä siis tilillä. Ja kotijoukkue Hurrikaani astelee kentälle ryhmityksessä passarina Lauri Rantanen. Muut pelaajat Markus Värjönen, Jukka Koivula, Jussi Uusitalo, Taneli Nieminen ja Mikko Taberman. Ja Kalle Utula liberona kentälle. Ja Värjönen astelee sieltä kentältä pois, kun Utula tulee kentälle. Ja puolestaan TTV Hämeenlinnan
aloituskuusikkona 9 syöttämässä joukkueensa kapteeni Jukka Paakkola, 13 Timo Mennala, liberona kentällä 10 Erkki Honkanen, numero 2 Toni Raulo verkolla, myöskin Ari Viitala sekä Arto Lahtinen. Tän ensimmäinen pallo liikkeellä Tim Tavastvollella syöttövuoro, mutta hienosti toimii Hurrikaani torjunta. Näin ensimmäinen piste Hurrikaanille 1-0. Syöttämään Mikko Taberman. Hyvä syöttö. Kuitenkin Tim Tavastvolle pääsee hyökkäämään. Uusi hyökkäys TTVltä. 12. Lahtinen iskee, mutta iskee leveäksi. 2-0 Hurrikaanille. Tabermanin uusi syöttö. Suuntautuu jälleen Mennalalle numerolle 13. Ja Lahtinen hyökkää, mutta torjunnassa hienosti Uusitalo. Koivula paikalla. Näin jo 3. piste Hurrikaanille. Hyvä alku. Joo, hyvä alku, että nyt on torjunta ollut hyvin paikallaan ja ottelu on lähtenyt ihan hyvin käyntiin kyllä sitä myöten. Tällä kertaa hyvä hyökkäys TTVltä keskeltä. Pallo osuu suoraan libero Utulaa naamaan ja siitä ei ole enää mahdollisuuksia saada palloa peliin. 1-3. Syöttämässä Arto Lahtinen. Syöttää suoraan pitkäksi. Hyppysyöttö leijaa selvästi pitkäksi näin. Jälleen ilmainen piste Hurrikaanille. 4-1. Jukka Koivula odotettavissa paha syöttö. Tälläkin kertaa vaikeuksia nostossa. 13 Mennala pääsee hyökkäämään. Taberman nostaa. Rantanen passaa ja Koivula iskee 3 metrin viivan takaa. Sieltä yritetään puolustaa. TTV-puolelta ei onnistuta. 5-1 jo taululla Hurrikaanin johto. Ja Koivula pääsee edelleen syöttämään. 5-1 tilanteessa. Nyt ovela syöttö. Jälleen Mennala hakee. Vielä pelataan, mutta kuitenkin sieltä päätuomari Reino Kosonen näyttää nostoa Hurrikaanin puolelta. Näin kavennuspiste TTVlle 2-5. Syöttämässä Ari Viitala. Hyvin nousee Tabermanilta. Rantanen passaa. Uusitalo iskee laidalta torjunnan kautta leveäksi. 6-2. Tällä kertaa 12 Taneli Nieminen syöttämässä. Tällä kertaa Lahtinen nostaa. Hyvin pääsee TTV hyökkäämään. Pärjänen oma ratkaisu, ei jää pallo kenttään. Laidasta jälleen hyökkäys Lahtinen uudestaan. Mennala iskee ja siellä Hurrikaanin puolustus katsoo toisiaan, väistää pallon ja pallo osuu kenttään sisäpuolelle. Näin 3-6 kavennus. Syöttämään numero 2 Toni Raulo. Jälleen hyppysyöttö tulossa, mutta vaisu sellainen jää selvästi omaan verkkoon. 7-3. Jussi Uusitalo syöttövuorossaan ja epäonnistuu vuorostaan hän tällä kertaa. Suoraan syöttö pitkäksi. 4-7. Vielä ei oikein peli ole sillä lailla päässyt vauhtiin, että olisi tullut tiukkoja pistetilanteita. Joo, ehkä tuossa TTV-peli ei ole lähtenyt käyntiin. Joo, torjunta on toiminut tosi hyvin koko tämän erän alun ajan, että en tiedä onko siihen sitten kiinnitetty huomioon, mutta nyt on ollut tiivis ja hyvä torjunta. Kyllä. Näin piste jälleen Hurrikaanille 8-4 ja Markus Värjönen tutulta paikaltaan vasemmalta reunalta syöttämässä. TTV:n iskulyönti ei osu torjuntaan, pallo suoraan leveäksi ja pitkäksi. Näin 9-4 tilanne jo Hurrikaanille. Värjönen juonittelemassa syöttö uudestaan. Jälleen Mennala nostaa. Tällä kertaa nopeaa keskeltä. Nopea pateri, ei Hurrikaanin puolustuksella mitään mahdollisuuksia. 5-9. Siinä oli jäänyt vähän etumiehet merkkaamatta, mutta pääsi ihan tyhjältä hyökkäämään tuossa. Passari Paakkolalta hyvä oivallus. Hyvä oivallus. Tabermanin hyökkäys ei jää kenttään. Paakkola passaa ja iskulyöntiin, mutta tilanne uusiutuu. 12
Lahtinen iskee, Taneli Nieminen saa kätensä väliin, mutta hänen käsistään pallo leveää pitkäksi. Näin 6-9. Syöttämässä numero 8 Pertti Lindfors. Hyvin nostaa Uusitalo, Rantanen passaa ja Taneli Nieminen iskee torjunnan käsien ohitse. Jälleen piste Hurrikaanille 10-6. Siinä oli hyvä hyökkäys Hurrikaanilta. Joo, siinä oli ihan rauhallisesti pelattu ja hyvä hyökkäys oli Tanelilta. Lauri Rantasen syöttö lähtee, tulee suoraan kiistapalloksi, pallo jatkuu ja sieltä Taneli Nieminen epäonnistuu. Piste TTVlle 70. Syöttämässä joukkueensa kapteeni, passari Jukka Paakkola. Taberman pääsee iskemään jälleen torjunnan ohi, mutta pallo elää vielä. Siinä TTV-pelaaja loukkaantuu ja näin peli pistetään poikki. Tilanne tietenkin uusitaan. Siinä loukkaa ilmeisesti nilkkansa numero 12 Arto Lahtinen. Pahan näköinen tilanne. Näin seuraa vaihto. Lahtinen loukkaantuneena pois kentältä ja näin vielä hieman harjoitellaan vaihtoa. Lahtinen siis pois kentältä ja numero 3 Juhana Juottonen tulee loukkaantuneen Lahtisen tilalle kentälle. Näin valitettava loukkaantuminen heti näin ottelun alussa. Siinä omat miehet menivät yhteen. Sen verran rajusti toinen taisi pudota toisen jaloille. Näin uusi pallo 70, Paakkolan syöttö. Uusitalo nostaa, Rantanen passaa. Taberman iskee hienosti torjunnan sivutse ja puolustus TTVltä haroo tyhjää, hieman osuu palloon, mutta pallo pitkälle sivurajoista leveäksi. Näin 11-7 ja Hurrikaani syöttö Taberman. Jälleen Mennala nostaa rääpäisyä, joka tavallaan epäonnistuu, mutta kuitenkin onnistuu. Numero 1 Ari Viitala onnistuu. 8-11. Syöttämässä numero 3 Juhana Juottonen, kentälle tullut kylmänä miehenä. Uusitalo iskee ja Paakkola yrittää saada palloa nousemaan, mutta ei onnistu. Liian luja iskilyönti Uusitalolta 12-8. Hyvältä näyttää. Joo, edelleen peli pysyy hyvin omissa käsissä ja aika vähän on tehty virheitä. Että kyllä tuo näyttää ihan hyvältä tämä peli nyt tässä vaiheessa. Siinä luja iskulyönti TTVn puolelta. Rantanen ei ehdi enää saada palloa peliin. 9-12. Ari Viitalan syöttö. Rantanen passaa. Rättipallo varmaankin kyllä vain. Tuomari Sivonen näyttää rättipalloa. Eli 10-12. Kavennuspiste jälleen TTVlle. Ja Viitala edelleen syöttövuorossa. Tällä kertaa pallo nousee hyvin, hieman vaikeuksia passissa. Pallo jatkuu, Paakkola passaa ja Raulo iskee, mutta iskee selvästi leveäksi. 13-10 syöttämään numero 12 Taneli Nieminen. Jälleen hyppysyöttö. Näin nousee hyvin libero Honkaselta, Paakkola passaa ja hyvä iskulyönti TTVn puolelta 11-13. Siinä ei ihan Hurrikaanipuolustus ja torjunta ehtinyt mukaan. Ja siinä oli nopea hyökkäys ja hyökättiin korkealta ja hyvä nosto, että se oli hyvä suoritus tuolta TTVltä. Ja heti perään Värjöseltä Hurrikaanipuolelta onnistunut iskulyönti. Numero 3 Juhana Juottonen ei ehtinyt enää mukaan. 14-11. Uusitalon syöttö jo pelissä. Paakkola passaa ja Mennala iskee.
Ja verkkovirhe Hurrikaanipuolella. No Markus Värjönen verkossa kiinni, näin kavennusta 12-14. Ja TTV vaihtaa äsken loukkaantuneen Arto Lahtisen takaisin kentälle. Numero 3 Juhana Juottonen siirtyy jälleen istumaan vaihtopenkille. Ja peli jatkuu 13. Timo Mennola syötössä. Pallo tulee